No niin, tänään aiheena olisi venttiilien välysten säätö. Mulla on tässä Kinkki QN50QT merkkinen Kiinan nelitahtiskootteri vuodelta 2002. Tätä tutoriaalia voi varmasti soveltaa esimerkiksi mankeihin ja muihin nelitahtimopoihin, ehkä moottoripyörinkin. Välineet mitä tarvii on räikkä, siihen hylsyjä ja mieluusti jatkovarsi, se helpottaa. Kärkipihdit helpottaa kans. Ja rakotulkki, jossa 0,10 millin toi tulkki. Ensimmäinen vaihe on irrottaa tästä kannasta mutterit. Mä nyt olen suurimman osa irrottanut jo, eli kaikki. Sitten se pitäisi siitä aika vaivatta lähteä. Näin. Jos ei lähde, niin hentonen kopautus vaikka kumivasaralla johonkin ja sit koittaa. Sieltä paljastuu venttiilit ja rattaat ja kaikki tarvittava. Sen jälkeen seuraava vaihe on irrottaa magneeton koppa. Sieltä paljastuu magneetto. Ja tätä pyöräytät käsinäs niin kauan, että tuolla oleva T-merkki, tai riippuu tietenkin moposta, siellä saattaa olla pelkkä viiva tai jotain, loksahtaa ton viivan kanssa. Sillä täällä pitäisi olla toi iso reikä kohdistettuna suoraan tän näiden mekanismien kanssa tästä näin. Sen jälkeen voidaan palata tänne venttiilien puolelle. Ja tossa on mutteri sekä toi kiristysmutteri. Avataan ensin toi lukitusmutteri, eli toi normimutterin näköinen juttu. Mä teen sen räikällä, voi myös lenkillä. Näin. Se loksahti auki. Sen jälkeen otetaan rakotulkki. Rakotulkki laitetaan tonne väliin. Siellä on. Joo, toivottavasti se näkyy. Mä laitan nyt kameran tähän. Sen jälkeen kärkipihteen kanssa kiristetään tätä keskimmäistä mutteria. Niin, että toi rakotulkki ei liiku siellä ihan vapaasti, mutta et se liikkuu kuitenkin. Hiukan silleen nahkeasti. Vähän varjella. Nyt on liian löysä. Nyt on hyvä. Näin. Sen jälkeen. Sen jälkeen kiristetään lukitusmutteri. Ja voidaan testata rakotulkki vielä, että menee. Se on siellä ihan hyvin. Ja sama suoritetaan tuolla alhaalla olevalle venttiilille, eli pakoventtiilille mun mielestä. Sen jälkeen kopat ja kaikki kiinni ja se on valmis.